Meneekö huonoon suuntaan? No minä en saa tähän nimetä Primea. Tässä menee 1 sekunti per Prime, niin minä saan jotenkin tästä edes 30 sekuntia. Tässä menee vielä monta tuntia. Joo, mutta nyt ei ole aloitetta ohjelmaa. On Jaska. Kiva, on Marja-Liisa. Pitää viikset. Ihanat viikset. Moi lady. Tahdotko mennä naimisiin kuultiin? Joo! Tahdotteko mennä naimisiin? Joo! Voitte suudella.